Tervehdys arvoisat ystävät. Se on nyt kävi sillä tavalla, että tuo rintalihas mulla on ihan paskana, nyt iski vielä flunssa tuohon päälle. Niin ei tässä auta kuin karpalomehua lämmitellään. Pistän tuonne vähän sokeria. Sokeria tuonne Noin. Ja sit mulla on näköjään jäänyt vähän eilisestä leijonaa. Tämähän käy tässä nytte hyvinkin. Eli tarkoituksen jätin, kun alkoi vähän flunssa olette ole. Ja nyt kyllä mä pistin tuossa tilaukseen jo uusi pullo. Uusi pullo, kun mä en ole se ruoanlaittoon nyt ja jää tätä. Yksi tuossa kysyikin, että koska mä käytän tätä leijonaa ruoanlaittoon, että haluan nähdä sen videon, niin täytyy joku päivä ottaa se. No äkkis lämpis toi. Joo, ja siellä on nyt leijonaa ja sitten kuumaa karpaloa. Mehua, mitä on hieman sokeroitu. Sitten vähän pyöräytetään tossa. Joo, eli nyt tulee kuntosalit välipäivää tässä flunssa. 38 oli äsken kuumea, että semmonen kiva pökkerähän siitä tulee. Sitten vähän tässä lääkettä tuohon, koska tuo vielä, sieltä vielä tulee. Tätä raskin heittää hukkaa yhtään, se on niin kallista. Mut joo, tilaus on pantu, jos tän sais täyden tilalle, niin jos on pitempiaikainen flunssa. Joo, ei tässä muuta. Flunssan kanssa painitaan tässä. Hauskaa päivää kuitenkin kaikille.